Tervetuloa takaisin Saimaan rannalle ja tänään sitten selviää ahvenpäivän voittaja. Predator Mastersissaan kalastetaan 3 Suomen yleisintä petokalalajia, eli ahventa, kuhaa ja haukea. Ja nyt ahvenpäivänä meidän kilpailukeskus on Karhupirtti, niin annetaan Karhupirtin isännän Sami vähän kertoa alueesta. Noin 3 hehtaarin alueella tässä on 2 isoa huvilaa, itse Karhupirtti, reilut 200 neliötä, hirsihuvila 14+2 vuodepaikkaa. Ja sitten on Hietapirtti, toinen huvila tuossa vieressä. Nämä on 50 metrin säteellä toisistaan. Siellä on 10 vuodepaikkaa. Molemmissa huviloissa täysin varustellut keittiöt, hienot isot oleskelutilat, takkahuoneet, tulisijat, omat saunat, puu- ja sähkökiukailla molemmat. Sitten tästä alueelta löytyy edustussavusauna. Iso, sinne menee tusinan verran lauteille kerralla. Joukkueita on tosiaan tällä kertaa 4, niin katsotaan, ketä meillä on tällä kertaa kilpailemassa. Team Lowrance, Antti Kalliosaari ja Pyry Graan. Team Mercury North Silver, Toni Pohjalainen ja Teemu Hiltunen. Team Garmin, Saku Laaksonen ja Tomi Tikkanen. Sekä Team Ruoto, Kalle Koivusalo ja Janne Huttanen. Predator Mastersissa mukana Ruoto, Lowrance, Garmin, North Silver Mercury, Patriot Savage Gear, kalastus.com, kalastuslehti, Karhupirtit, kalastuskanava ja SVK. Mutta se on ihan todettu juttu, että täältä löytyy isoa ahventa paljon monesta eri paikkaa. Ja sitä kannattaa tulla kyllä hakemaan täältä. 1,5 kiloinen ahven on tullut vähän semmoisen epätoivoisen lohenmetsästyspäivän päätteeksi. Oli jo vähän kelaamassa kalustoa ylös ja ajattelin, että no nyt otettiin vielä pohjakosketus, mutta sitten joutuikin tappelemaan ihan tosissaan. Se on oma ennätys. Predator Mastersissa kalastetaan 5 suurinta kalaa per kalalaji ja säännöt kuuluu seuraavasti. Predator Masters-kilpailussa pisteitä jaetaan kaikista 3 kalalajista ja lisäksi niin sanottuja Big Five-pisteitä. Ahvenen alamitta on 30 senttimetriä ja pisteitä jaetaan sijoitusten mukaan. Big Five-laskennassa joukkueen pisimmän hauen, pisimmän kuhan ja 3 pisimmän ahvenen yhteispituus koko 3-päiväisen kilpailun aikana ratkaisee Big Five-pisteet. Kun kaikki nämä pisteet lasketaan yhteen, ratkeaa kilpailun voittaja. Vilkaistaan alkuun, millaisesta tilanteesta joukkueet lähtevät ahvenpäivän toiselle osuudelle. Garmin on murskaavassa etulyöntiasemassa tuloksellaan 198 senttimetriä. Saimaan vedet ovat kuitenkin tunnettuja jättiahvenistaan ja kiloluokan ahventen parvi voi osua minkä tahansa joukkueen eteen hetkenä minä hyvänsä. Kisaajien ennätyskalat ja kisamenestyksiä voi käydä katsomassa Kanal Outdoorin Facebookista ja Instagramista. Laitetaan ahvenpäivä käyntiin ja katsotaan kuka vie päivän voiton. Elikkä nyt on selkeästi huomannut, että ahven haluaa vauhtia siihen, että se ottaa kiinni. Et viedään lähellä ahvenia ja vedellään nopeita vetoja ja saadaan niiden huomio kiinnittyä tähän jikiin. Sitten kun näkee, että yksikin ahven lähtee seuraan, niin lähdetään tuomaan lujaa ylöspäin kumia. Ja sillä systeemillä niitä on saatu ottaa kiinni. Että jos pidän paikallaan ja pientä liikettä vaan tuo lähellä ahvenia teen, niin ei ne ota kiinni, mutta nyt sieltä lähti ahvenia nousee. Garmin jatkaa siitä, mihin jäi. Taas on kalaa ruudulla. Tomi Tikkanen ja Saku Laaksonen kalastavat 2 liven tekniikalla. Molemmilla on käytössä oma anturi ja näyttö. Ja mikäs muukaan kuin 4 bultiisi. Olisikohan 40. Nätti ahvena. Taas rikkoutuu 40 sentin maaginen raja. Garmin on liekeissä. Siellä tosiaan selvisi se, että täytyy oikeasti saada kyllä tosi isot ahvenet nyt kortille äkkiä. Sitten on jotain mahiksia vielä tällä päivällä pärjätä, mutta on ne hurjia kaloja sieltä saaneet. Nättiä ahventa tulee, mutta se ei nyt tässä
tässä tilanteessa niin se ei valitettavasti riitä. Pistetään ahven jatkaa matkaa ja ongitaan lisää. Se tuli taas tämmöisellä hyvin muikun näköisellä Orca Small Fishin 10-senttisellä. Tässä on aika niin sanotusti luonnollinen uinti. Tää ei juurikaan mitään tee tuolla vedessä. Pikkusen vavalla saadaan uittamalla, niin tuohon saadaan pyrstöä eloa. Ja tää on nyt uusi malli Orcasadilta tälle. Tai videon ulos tullessa viime syksyllä, mutta Ei. Kiio. Noniin. Tää on parempi. Pissaa ylös vaan. Eikö, jos tää on oikeesti ahven, niin tää on hyvä kala. Onhan se, kato pertsä. Yes! Hyvä, että et heittänyt sitä pilkkiä järven. Tää lähellä oli. Vaikea täsmätä tässä kelissä, mutta tälleen se palkitsee. Joo. Siinä oli muutama muukin hyvä kala. Oli. Siinä oli kunnon possujuna. Joo. 3 seba. 3-7. Hyvät katsojat, teitä varmasti kiinnostaa millaisilla periaatteilla Garminin kisaajat ovat valinneet kalapaikkansa. Hypätään joukkueen treenipäivänä Sakun veneeseen ja kuunnellaan, miten suurahvenet löydetään Suomen suurimmasta järvestä. Lähtökohtana tällä syksyiseen ahvenkalastukseen tämmöisessä kirkkaassa vesistössä on se, että se alkaa pikkuhiljaa parveutua ja hakeutuu pikkusen syvemmälle, eli poistuu niiltä kesäpaikoilta. Tällä hetkellä ei ole löydetty vielä monestakaan paikasta mitään isoja yhtenäisiä parvia, että ne on ollut sellaisia alueita, että se ahven on isoon tasaiseen alueeseen kokoontunut ja sitä on hujahajan siellä. Saattaa olla yksittäisiä vähän isompia nippuja, mutta varsinaisesti se parveutuminen varmaan tapahtuu tässä vähän myöhemmin syksyllä. Todellisuudessa alueen koko on ihan järjetön, mikä meillä on tässä auki, mutta jos lähdetään pikkuhiljaa tästä skaalaan, niin poistutaan kokonaan tältä isolta selkäalueelta. Tullaan pois sieltä vähän pienempiin vesialueisiin. Semmoisiin, mihinkä se ahven kokoontuu niin sanotusti talvehtiin, eli se alkaa liikkua kohti talvialueitansa. Tähän vuoden aikaan nyt voisi olla hyvä, kun tullaan täältä syvältä selkäalueelta pois. Niin esimerkiksi tämmönen monimuotoinen alue, mistä löytyy syvää vettä, paljon matalaa vettä, kiviä. Lähtökohtaisesti, jos mietitään alueita ja miten niitä luodataan, niin se alue saisi sisältää täkykalaa ja yleisesti kalaa hyvin mun mielestä, että sieltä alkaisi löytyä sitä ahventa vähän paremmin. Yksittäistä ahventa tietenkin on missä vaan syvyysalueesta riippumatta, mutta se, että löydettäisiin niitä isompia määriä, eli täälläkin on tämmöinen rauhallisempi alue, niin tämmöisten niemen nokkien välilahtia, putamia. Ne on niinku semmosia syksyahven paikkoja. Vähän uudella strategialla. Oltiin aamupäivä tuolla ihan sisällä ja siellä ei selkeästi kala ollut niin kuin napilla käytännössä ollenkaan. Garmini on mennyt jo menoja aika lailla tässä vaiheessa. Ja Ruodolla ja Merkurilla on sitten aika samanoloiset kortit niillä 3 ja 40 väliin täytetyillä kaloilla. Et otetaan nyt taktiikaksi, että tullaan tänne vähän ulompiin paikkoihin, vähän kelille alttiimpiin mestoihin ja paljon nopeampaa siirtymistä ja nopeampaa kalastusta ja käydään paljon paikkoja läpi ja sillä tekniikalla yritetään löytää ne kalat sieltä. Garminilla on käsittämätön putki päällä. No se jonkinmoinen. Oho, kyllä se parantaa. On yli 40. Oh. Näitä tulee. On tää samanlainen varmaan. Tarjoako haavi? Mä otan haavista tosta. Ei. No. Ei mahdu lapulle. Nätisti yläroikosta kiinni.
löytyi systeemi, kuinka nää saa ottaa kiinni. Ja uittoo tämmöstä rykimistä. Ja sitten vaan lähdet tuomaan ylöspäin, kun näet, että joku sieltä lähtee laapiin. Nopeammin, nopeammin. Se ei lähtenyt. Niin vielä nopeammin. Kato nyt, kato. Ei tullut. Ei ottanut kiinni. Otti sieltä sivusta. Niin paljon annetaan koko ajan vauhtia, että nähdään, että ahven kiinnostuu ja sitten annetaan oikein vauhtia. Eli piip-vauhti. Nyt on hyvä. Yes. Boksiin. Laske. Ai. Nyt on komeet. Lyödään pönttä. Tällä tuli äsken syöntipiikki Westinin 4-tuumaisen Bulldisiin väriskomia. Väri 18 gramman nuppi. Helvekon nopeeta uittoa ja odottaa, että kala reagoi antaa vaan lisää vauhtia. Sillai. Nyt se loppu taas syönti ja nyt haetaan uudet eväät niin sanotusti. Vaihdettiin vähän aluetta, tultiin vähän suojaisemmille vesille. Tässä on semmonen alue, missä reenissä saatiin ihan nättejäkin ahvenia. Saatiin just ihan tällä täsmäjikaamalla ja muutettiin just kalastustyyliä siihen suuntaan, että nyt haetaan vain sitä yksittäistä isoa ahventa. Täältä tässä on tämmönen tasaisempi savipohja, eikä tommonen kivikko, mitä tuolla aikaisemmilla paikoilla. Niin täältä on huomattavasti helpommin poimia noita yksittäisiä kaloja, vaikka ne olisi ihan lähellä pohjaakin. Niin ne pystytään hakemaan täältä tuohon liveskopen keilaan ja ongittua siitä täsmänä kyytiin, että uskoisin, että tää on meillä se loppupäivän ajaksi tehokkain tyyli saada noita isompia ahvenia ottaan, että tuntuu, että se syönti vähän heikkeni tuolla kivikoissa, niin tarvii lähteä kokeilemaan jotain vähän erilaista. On se parannusahve. Mitä se tekee? No, mä huomaan nyt, että ei hyökkäs se havikas. No mä ajattelin, se oli niin syvällä, että mä en kuulu. Ei, kyllä se saatiin muutama sentti sit parannus. Kyllä sillä taas. No yes. Heti toimii. Hienoa. Siellä on jiki on syvälle käyty hotkasemassa. Sieltä sitä tulee. Ja katsotaan mitä me saadaan siihen. Kyllä se just 3-4. Äskeinen sentin parannusahven tuli taas tällä olivivaaleella Sevron kalajikillä. Ja se on tuntunut nyt maistuvan tommosille välivedessä ruokaileville ahvenille kyllä hyvin. Ota toi. Mun mielestä vähän isompikin vielä. Mä vähän heruttelen sitä tänne sitten. Pitäisikö ne pikkuhiljaa syömään taas? Eikö lyö? Ei tuu. Onkin. Tää on parempi. Pitkään mietti. Kolmihaaralla mä nostan vapaanostolla. Joo, siitä vaan. No niin, sieltä tuli taas poika kotiin. Ai et. Pitkään se sitä katteli. 3-6. Oho. 3-6, tärkeitä senttiä, 2 senttiä parannettiin vielä. Nyt ei ole niitä saakelin 30 ruipeloita enää kortilla. Kyllä tuntuu hyvältä. Yes! Mulla on tossa täsmäahmeheitossa tällainen uusi Savitskieri SG8 kela 2500 koossa ja sitten Savitskieri FPS Jigging 10-35 grammaa. Tällä vavalla on kyllä pituuttakin 7,6 jalkaa, mutta se ei niin paljon tunnu. Tässä on pitkä takakahva. Tää toimii todella hyvin tää uusi kela ja pitkillä takuillahan ne näitä myy ja todella tunnokas ja nimenomaan litteä kampi. Tästä mä itse tykkään. Kannattaa tsekata lähimmältä kaupalta. Tässä matkalla, kun ollaan ahven paikalta toiselle siirtymässä, niin
katsellaan aina näitä syvien päällystöjä, jos näistä löydettäisiin haukia. Tää aika hyvin selkävedessä muikkuparvien alapuolella tuntuu nyt olevan iso haukea. Elikkä meillä on nyt 111 hauki, eli sen pienempää meidän ei sitten tarvi onkia ollenkaan. Että katsotaan, jos löydetään oikein iso poika, niin sitä voidaan koittaa kalastaa. Elikkä me käytetään tätä live-luotaimia sillä lailla, että meillä on koko ajan näyttämässä perspektiiviä tänne meidän kulkusuuntaan ja sitten tällä niin sanotulla normaalilla live-anturilla pystytään kattelee ja kääntelee ihan mihinkä suuntaan tahansa ja tästä on hyötyä moneskin suhteessa. Esimerkiksi matalas liikuttaessa toi perspektiivi on ihan ylivoimainen, kun se näyttää koko ajan sulle kivet, kivikot, kaikki, niin niiden perusteella pystytään väistelemään niitä. Ja sitten isoja kaloja kalastaessa, niin me nähdään koko ajan siitä suhteessa sen suunta veneessä, vaikka se oli liikkeessä, niin se kuvantuu sinne hienosti. Ja siitä on todella paljon hyötyä, kun vaan perehtyy sen käyttöön. Ja tässä on uusi Garminin liven päivityksien myötä tullut erinomainen ominaisuus. Venekuvakkeessa, kun Saku kääntää anturia, niin se näyttää mihin suuntaan se livekeila osoittaa. Tuossa meillä on toinen live-anturi, mikä näyttää nyt tällä hetkellä tonne veneen oikealle puolelle. Tikkanen meni sinne heiluttelee siitä. Tää on niinku auton pyyhki, että ne heilustelee. Live-luotaan on ihan äärettömän hyvä, että etenkin tässä ahvenen kalastuksessa me nähdään koko ajan, miten ne kalat reagoi tuohon jikiin. Tapahtuuko mitään? Joo, mä käytän Westinin Finesse TC-sarjan vapaa. Oiskohan tää sitten niinku V6-sarjaa, minkä alla tää on. Tää on 5-15 grammaa ja tää on justiinsa passeli tämmöiseen iso ahvenen kalastukseen, kun tässä tämän vavan toiminta on semmoinen, että vaikka olisi iso ahven, niin se ei pääse ravistamaan itteensä irti. Tämä vapa pysyy seuraa sitä ahvenen liikettä tehokkaasti ja tässä riittää silti voimaa tuoda se tehokkaasti ylös. Joo, tässä joudutaan nyt sen verran kova toi keli, että helpottuu tää ajaminen jonkun verran ja luotaaminen ton ison koneen avulla. Että tietysti ihan optimitilanteessa ja optimikelissä niin pystyisi pelkällä keuliksella tai pystytään toimimaan nytkin pelkällä keuliksella, mutta on kauhean hidasta ja oma tatsi on ehkä parempi ton ison koneen kanssa tähän veneen ajamiseen. Niin tiettyjä hyötyjä tietysti keuliksella ajamista saa, koska se ei säikytä kalaa lähellekään niin pahasti kuin tää peräkoneen ääni. Aika arkoja noi ahvenet välillä, eli saattaa olla, että väistää ihan veneen varjoakin jo useamman metrin päästä, melkein jo 10 metrin päästä on tänäänkin parhaimmillaan kalat väistänyt venettä. Nyt on ollut vähän hiljaisempaa, tuossa on kaloja löytynyt, mutta ei ole niinku oikein ollut minkäännäköisiä ottihalukkuuksia. Muutamat on käynyt pyrstöä vähän repimässä, mutta hyvin huonolla syönnillä kyllä tällä hetkellä. Jaa. Vähän ehkä. Kurkataan nopeasti. Saatiinko siitä taas sentti lisää? Niin. Saadaanko sit 3,6? 36. Hienoa, Kalle. Ei muuta kuin. Näin. Aika lailla voi sanoa jo ottipeliksi, että se on aika monta kalaa tosta kerännyt, mitkä ei mennä ottaa mihinkään muuhun. Toi Lunker sitten 2,75 tuumainen Swimfishi ja värissä Arkansas Saineri. Siinä on nyt 7 gramman nuppi 1/0 koukulla. Toi on aika passelipaketti ollut noille, kun sanoista kaloista on aika flekmaattisia ja ne ei tunnu, että ei mennä ottaa oikein mihinkään kiinni, niin tolla niitä ollaan saatu noukittua. Nyt tässä just heitä sokkoheittona, niin ihan vastaavaa kampetta vähän vihertävällä selällä, kun Jannella on toiminut se vihreä selkäne. Ja sitten mulla on tuossa 13 grammainen nuppi, kun heitetään tämmöisessä 10 metriä syvässä salmessa, niin koitetaan, jos me löydettäisiin tuosta vähän nopeammin kaloja kuin pelkästään laitteilla hakemalla, niin Ja otetaan tähän väliin katsaus moderneihin kalastusveneisiin. North Silver Mercuryn joukkueessa kisaava Toni Pohjalainen kertoo edustamastaan venemerkistä.
Palvelukonseptiin kuuluu täysverisen kalastusveneen varustelu eri kalastusmuotoihin ja live-kalastukseen perehdytys. Ja nyt mulla on alla tässä semmonen Nordsilverin 615 fissi, millä nyt on itse tässä toista vuotta jo tehnyt kalastusopastoimintaa ja erittäin tyytyväinen kyseiseen veneeseen. On palvellut kyllä ihan loistavasti näitä opastarpeita sekä sitten ihan kilpakalastuksessa todella niin kuin nopea ja vakaa vene. Nordsilverin tehdas sijaitsee tuossa Viipuritien varrella lähellä Pietaria. Siellä on tehty alumiiniveneitä 2000-luvun alkupuolelta asti ja he ovat nyt näihin heittokalastukseen suunniteltuihin veneisiin innostunut tuossa 2015, jolloin on suunniteltu ensimmäinen ja siitä tuli sitten varsin suosittu ja kysytty tuote sekä heidän omille markkinoille, mutta myöskin sitten eri messujen kautta sitten siitä Euroopassa innostuttiin ja sieltä sitten itsekin tutustui kyseiseen tuotteeseen ja suhteet luotiin tehtaalle ja sitten aloitin Suomessa tämän Nordsilverin maahantuonnin muutama vuosi sitten ja todella hyvin otettu vastaan kyseinen venemerkki meidän markkinoille ja palvelee todella hyvin näitä heittokalastuspuolen asiakkaita, heidän tarpeita. Moi, mun nimi on Teemu Hiltunen Mercury Pro Team Finlandista ja taustalla mulla on tällainen Mercury Pro XS. Näissä moottoreissa on yläviritteisempi kalibrointi, joka tarkoittaa sitä, että ne kiertää normaalikoneisiin verrattuna noin 200 kierrosta minuutissa enemmän. Eli ne ovat tehokkaampia ja tarjoavat luotettavaa suorituskykyä missä tahansa olosuhteissa. Ja nämä Pro XS-mallit, mitä etua nämä tuo, ei tarvii täydellisillä kierroksilla huudattaa konetta. Vene lähtee todella hyvin plaaniin ja nämä on myös yllättävän taloudellisia moottoreita. Välillä se on vain yksinkertaisesti niin, että tekeminen sakkaa ja kun flow on huono, niin silloin siitä täytyy yrittää päästä irti ja kokeilla vaan uusia juttuja ja uusia temppuja. Eilen tässäkin on ollut kalaa ja nyt ei ja täytyy kokeilla vaan heittää. Siellä on pikkasen syöttikalaa näkyy tuolla edempänä, niin kokeillaan tosta heittämällä, että löydetäänkö kalaa siitä ja toivon mukaan löydetään. Ei ihan riitä joo mitalle. Mitataan se. Mittaa se ihan vaan varmuuden. 23 senttiä. Joo, ei se nyt ihan riitä, mutta kunhan nyt käytät mitalla se. Joo. 26. Tässä nyt herää kysymys, että minkälaisia kaloja me ollaan tänään vapautettu noin niin kuin käyttämättä tuossa laudalla, jos toi oli 26. Oliko? Oli. Mä mietin sitä kerran jo aikaisemmin, sitten mä totesin, että no ei oo kyllä, mutta ei se 30 senttiä nyt loppupeleissä niin iso ehkä olekaan, että toi oli kuitenkin 4 sentin päässä. No mutta ei me nyt ollut, ne on ollut mun mielestä jotain tollasia, mitä sä oot saanut. No nimenomaan. Ei se ole kyllä sitten, kyllä mä väitän, että jos, siis on mä nyt isomman saanut kuin toiminta meillä on mitattu. Okei. Okay. Et siitä pitää nyt ainakin vähän ottaa oppia, no niin kuin jatkoa ajatellen. Se oli vähän enemmän niin kuin ton linjalla tossa. Huhhuh, olipahan työn takana tääkin ahve. Kyllä se nyt vähän koettelee. Nyt vois olla. Voisiko olla? Vois olla. Kala liikkuu ja käy uistimeen. Ei ehkä, no ihan sijaisia. On. Nyt voi olla jo. Nyt voi olla. Oishan se nyt hieno, jos olis. Ja nyt lähtee koko lauta ja meidän lähtee minäkin.
Onhan se. Rikko, ahven nyt kyllä syö. Siitä ei. Nyt on ihan karmea syönti. Ihan hirmu syönti, kun mäkin sain. Kiinni on. Häh? Kiinni on. On parempi. Ei tää on ihan aika hyvä. Todella hyvä. Juu. Siinä kyllä parantaisi. Olisiko 4-2? Mikäs mulla on pieni? 4-1. Saman tien vaan mitään. On tää nyt 4-3 ainakin. Olematon. Tätä kumia ei tarvi esitellä. Kyllä mä sanoisin, että on 4-4. On 4-4. 4-4. Hei! Eli me käytetään Sakun kanssa tässä kahta liveä ja Sakulla on tuolla toisella reunalla oma teline, mitä se pyörittää ja katsoo tuota keulanäytöstä ja mulla on tässä takana omalla näytöllä ja omalla pyörivällä telineellä. Niin tämä on todella tehokasta, että kumpikin pystyy heittämään täsmänä noita ahvenia. Näkee, miten ahvenet käyttäytyy eri vieheillä. Saimaassa suuret on ahvenet. Tai karmiinin sumpussa ainakin vaan. Eipä niitä täällä uikkaan vaan ei. Ja ei. Kiilakin oli siellä. Miksi sä nyt tollasia ongit kuin väärä laji? Pitäähän tuossa taitoa pitää yllä. Tuo 9 metri montun perällä iso täkykalaparvi. No, aukia ja muutamia ahvenia on tuossa parven alla. Ja haluan siitä. Raapasin äsken kyytiin. Katsotaan, tuntuu, että on aika kylläsiä nuo kalat kyllä tossa. Täytyykö vähän hakea tuota? Hyväbi. Ihan nätti kala. On ihan nätti kala. Tarviiko haavi? Ei, kun mä nostan. Oli! Siellä oli. Ei ihan 40. No ei, mutta mä sanoin, että parannetaan. No 3-7. Hyvä. Vähän parantaa meidän korttia. Ihan nätti kala. Tultiin tällaiseen sisälahteen. Vettä on vähän sellainen, ehkä noin 10 metriä tässä ympärillä. Ja tuolla on aika kova keli tuolla ulkona, niin ei pysty ihan sellaisia kaikkia paikkoja kalastamaan. Mutta tästä on kuitenkin tullut 2-3-7 heittämällä, niin mun mielestä tää meni ihan maaliin tää meidän niin kuin viime hetken aavistus, että tähän kannattaa tulla. Ja nyt etsitään vielä oikeasti isompaa ahventa. Yritetään täsmätä, että jos saadaan pikkusen vielä senttejä lisää korttiin. Uutta tulee. Noniin, Tonilo, kiire tulee. Ei paranna. Ei ihan paranna. Keulamoottoreiden teknologia on parin viime vuoden aikana harpannut ison askeleen eteenpäin. Käydäänpä katsomassa Garminin ratkaisua Saku Laaksosen veneessä. Meillä on käytössä tällainen Booster XL kalastuskäyttöön rakennettu vene. Tää painaa noin 1500 kiloa. Tää on täynnä akkuja ja kaikkea tarviketta, mitä nyt kalastuksessa ikinä voidaankin tarvita. Ja meillä on tässä käytössä Garminin Force-keulakone, mikä on suunniteltu vähän isompiin ja raskaimpiin veneisiin. Mä olen päätynyt tähän keulakoneeseen sen takia, koska tässä riittää varmasti voimaa kelistä riippumatta pitää vene ankkurissa ja liikuttaa sitä tarvittaviin suuntiin. Meillä on tässä Garmin keulakoneessa kaikkien muiden ominaisuuksien lisäksi tämmöinen hyödyllinen systeemi, eli eleohjaus. Me voidaan tällä kaukosäätimellä osoittaa mihin tahansa suuntaan, painaa nappia, niin silloin aina tämä meidän keulakone reagoi sen mukaan. Eli me voidaan käännellä ihan mihinkä tahansa suuntaan kaukosäädintä ja aina meillä kone osoittaa haluttuun suuntaan. Tästä ominaisuudesta on hyötyä esimerkiksi silloin, kun halutaan kalastaa kaislikon reunaa. Me voimme osoittaa kaukosäätimellä haluttuun suuntaan ja tällöin vene pitää määrätyn linjan. Garminin Forcessa on vielä yksi hyvä ominaisuus, mikä on tässä kaukosäätimessä.
tänne pystyy itse luomaan erilaisia näkymiä, mitä sä haluat nähdä, ja ne tulee pikavalikkojen kautta. Täällä on 4 muistipaikkaa, ja kun mä painan täältä, niin sinne tulee aina erilaiset näkymät, mitä tänne on tallennettu. Hyöty tästä on se, että jos mä seison esimerkiksi tuolla takakehettokannella ja mä haluan jonkun muun näkymän tuohon tilalle, niin mä painan vaan pikavalikosta ja se vaihtaa aina näkymän sellaiseksi, mitä mä sinne etukäteen tallentan. No niin, viimeiset jikinvaihdot. Loppukiri. Tästä naulataan. Jokainen kala on plussa. MG. Mulla on kalasia kiinni. Kato. Ihan oikeesti. Tää voi olla korttikala. Ihan oikeesti. Tää aina osuu samalle kaveri. Noniin. On. Se on 30. Mä en oo 30 tappia saanut tänään pitää kädessä olleskaan, niin mä lainasin pyryn kalaa hetkeksi, niin mäkin sain vähän hyvää mieltä ja näyttää, että mäkin olisin kuitenkin koskenut kaloihin. Viime hetken rutistuksesta. Se oli, Pyry heitti hienosti tosta viime hetken vähän extempore paikasta yhden kalan kortille ja jokainen kala oli kyllä voi sanoa, että on tärkeä. kovan työn takana. On ollut työn takana. Päivän viimeinen veto vähän jo melkein epätoivon partaalla tuohon rantapusikkoon. Tuotti sit kuitenkin tuollaisen ihan todennäköisen korttikala. Olisiko pitänyt tehdä aikaisemmin erilaisia päätöksiä, koittaa rohkeammin uutta ja tämmöistä, mitä ei kuitenkaan oltu harjoituksissakaan niin sanotusti koitettu eikä mitään. Tämä kelin muutos oli aika radikaalinen ja kova tosta eilisestä ja ihan selkeästi laittoi kalan suun suppuun verrattuna niillä paikoilla, mitä vähän tuossa eilen kerettiin reenata. Niin. Ehkä tuossa yksinkertaisesti vähän paikat loppu kesken ja sitten oma tekeminen oli vähän liian lujassa siinä eilisessä. Että. Kaloja saatiin kuitenkin paikoilta, mutta ne oli harmillisesti sitä 2-3 senttiä vajaa, 4 senttiä vajaa. Et kyllähän niinku kaloja oli, mutta oli nyt vähän määrällisesti saatiin ihan hyvin kalaa, mutta vähän liian pientä. Tavoitekala oli nyt liikahtanut johonkin. Ja. Kyllä. Joo, meillä on tuolla ruudussa nyt isompi ahven ja sitä Kalle koittaa nyt päästä siihen vähän lähemmäs sitä, mutta tuntuu menevän koko ajan vähän niinku pakoon meitä. Ja katsotaan, jos se jossain kohtaa vähän stoppaisi tuohon ja päästäisiin heittämään. Mutta tämä tuulikin vaikeuttaa kyllä tosi paljon sitä heittämistä, kun ottaa kyllä tuohon siimaan kiinni aika mukavasti. Että täytyy koittaa, jos saisi sen verran ennakoitua ja osuttua siihen. Mutta sitten kun se alkaa olla tuolla yli 20 metrissä, niin se alkaa olla vähän hankalampi osuus siihen. No niin, Saku, meillä on vielä aikaa 40 minuuttia ja 2.18 lapulla, 4.1 pienin, 4.4 kertaa 3, 4.51 ja 4.1, niin meillähän on jo 40, mitä meillä on sitten keskimittaa? 43, 40, vai ihan 44, 43. On se 4.4 jo, melkein. No melkein, ei nyt ihan. 4.3 järjestää. Niin. Vähän oloa se 4.1 viesi ja koitetaan se kairata pois. Ees 2.20 olisi komia takuulla. Joo. Ja sit meillä on vielä tuo ponuari tuolla. Hauki. Maketsu Big Wife, että meillä Big Wife saadaan hyvät ahvenet. Katsotaan miten meidän käy. Joo. Kohta se tiedät. Viimeinen taisto. Pistäs riisto säpikseen taas. Veti vähän juntturaa heffet. Ai vähän. Ahvenpäivä on saatu nyt päätökseen. Seuraavaksi vuorossa ryhmäpuhelu ja joukkueelle selvii lopulliset tulokset. Joo, tässä on Team Ruoto ja meillä päivän suurimmaksi ahveneksi jäi 36 senttiä. Yhteismitta 174 senttiä, eli 4 sentin parannus tästä päiväraportista ja ei bonuskaloja. Täällä Team North Silver Mercury. Päivän suurin ahven 37 senttiä.
Yhteismitta 183. Ei bonuskaloja. Ja Team Lourance. Päivän isoin kala 37 senttiä. Yhteismitta 97 senttiä. Eikä punareita. Team Garmin. Meille jäi pienimmäksi, suurimmaksi kalaksi 45 senttinen. Yhteismitta 218 ja bonuskala se 111 haampi. Se on hieno kortti. Kyllä ei voi muuta kuin hattua nostaa. Kyllä. Onnea Team Garmin. Onnittelut. Kyllä. Aivan paras löytyi taas. Aina se löytyy. Kauhea lappu. Ihan Siellä oli. karmeen kovaa tekemistä kyllä. Tikkanen, Laaksonen. Todella kovaa tekemistä. Hienoa vielä, että Nordsilver ja Ruotokin sai parannettua vielä. Kaikki sai vähän parannettua. Kuitenkin siitä aamun päivän kortista, niin kaikilla on varmasti hyvä mieli osaltaan. Mutta oli siellä hienoja kaloja ja Me oltiin tänään ihan ulkona pelistä, että kyllä oli tekijämiehet oli tänään erikseen ja kyllä oli hienoja kaloja ja taitavia kavereita ja varmasti myös hyviä paikkoja. Ja tästä vaan ruokailua kohti ja huomennahan meillä on kuhapäivä. Huomenna vedetään sellaiset köyhäiset, että ei mitään. ahvenpäivä paketissa veren osalta vehkeet nostettu ylös ja tuossa vähän kerettiin käymään päivää vielä läpi, että mikä onnistui ja mikä ei ja mitä olisi voinut tehdä toisin, mutta tultiin kyllä siihen tulokseen, että saatiin just sen kokoiset kalat kuin mitä oltiin laskettu. Treeneissä ei nähty isompia. Ei nähty. Ihan kaikkia paikkoja ei voitu heittääkään koko päivää. Että aamulla oli vähän tyynempi keli ja käytiin kopasemassa ja sitten keli yltyi ja sitten kalastettiin niitä treenien mukaisia paikkoja. Joo. Niistä ravittiin lappukasaan. Ja siellä löydettiin vielä pari uuttakin paikkaa, hyviä paikkoja siihen. Parannettiin kuitenkin pitkin päivää tulosta. Oli ihan semmoista hyvää ahvenen kalastusta, vaikka ei mitään jättiläisiä ollut. Mutta töitä saa tehdä jonkun verran. Joo, kyllä. Tuulinen päivä ja kalatiheys ja isot kalat, niin niitä ei kuitenkaan noilla paikoilla ihan määräisen enempää ollut. Tyytyväisiä ollaan kyllä tuolla lappuun, että oli hyvä päivä meiltä. Selkeät ottipelit. Meillä oli tää pikkunen oli tossa oikeastaan loppupäivästä ja sitten aamulla oli melkein toi Chevron 12 senttinen toi oliiviselkäinen. Kyllä. Ja aamulla meni niinku piti ja sitten ei oikeastaan iltapäivän suunnitelma ei vaan pitänyt. Ei vaan saatu niitä isoja kaloja ottaa ja ei oikeastaan älyttömästi niitä löydettykään. Ei, mutta sekin vähän mitä löydettiin, niin ei saatu sitten lyömään, mutta sellaista jo. Ei muuta kuin lisää reeniä. Tämmöistä se kalastus on. Tässä tilanne huikean ahvenpäivän jälkeen. Garminin vainu suurahven paikoista yhdistettynä tuplaliven käyttöön osoittautui murskaavan tehokkaaksi. Garmin 218, North Silver Mercury 183, Ruoto 174 ja Lourance 97. Tutkitaanpa vielä hiukan Big Five-tuloksia. Garmin 244, North Silver Mercury 111, Ruoto 107 ja Lourance 97. Garmin teki strategisesti nerokkaan ratkaisun kalastaa vastaan tulevia haukia. Heillä on nyt 111 senttimetrinen hauki valmiina Big Five-taulukossa. Puhutaan sen verran kookkasta kalasta, että sitä suurempaa on vaikea saada tulevina kisapäivinä. Ja lopuksi vielä pisteet. Garmin 4, North Silver Mercury 3, Ruoto 2 ja Lourance 1. Näistä asetelmista lähdemme Taipalsaaresta kohti Lemin Kivijärveä. Ja kilpailu jatkuu taas viikon päästä, eli silloin kalastetaan kuhaa, 5 suurinta kalaa ratkaisee. Jos kilpakalastus kiinnostaa sua, niin käy katsomassa pikemasters.fi. Sieltä löytyy kesän kuumimmat kalastuskilpailut. Kerää oma joukkue, kalasta missä haluat. Tervetuloa mukaan!